Minä olin siellä. Minä kuulin ja näin, kun ihmiset huusivat vuosiataan ja ottivat hänet vastaan kuninkaana, kun hän ratsasti kaupunkiin. Mutta olin jo kuullut hänestä kaiken. Jeesus Nasarettilaisesta, joka oli tulossa Jerusalemiin. Hän paransi sairaita, opetti, ajoi ulos riivaajia ja antoi anteeksi synnit. Happamattoman leivän juhlan ensimmäisenä iltana minä kuulin luvun, että Jeesus oli opetuslapsineen erään talon yläkerrassa. Ja jos Jeesus todellakin oli Messias, minä halusin kuulla hänen opetustaan itse. Minä olen palvelustyttö. Kukaan ei huomaa minua, enkä minä haluakaan tulla huomatuksi. Keksivät vain lisää työtä. Jotenka hiivin sisään takaovesta ja ylös portaita ja jäin kuuntelemaan. Yksi teistä kavaltaa minua. Hän syö minun kanssani. Herra, aikaistanko minä? En kai minä. Yksi teistä 12. Hän kastaa leikapalansa minun kanssani. Ihmisen poika tosi menee pois niin kuin hänestä on kirjoitettu, mutta voi sitä ihmistä, jonka kautta ihmisen poika kavalletaan. Sille ihmiselle olisi parempi, ettei hän olisi syntynytkään. Mitä sinä täällä teet? Mene töihisi! Sinä laiskuri! Mene töihisi! Push! Te kaikki loukkaannutte minuun, sillä on kirjoitettu, minä lyön paimenta ja lampaat joutuvat hajalle. Mutta ylös noustuani minä menen teidän edellänne Galileaan. Vaikka kaikki muut loukkaantuisivat, niin minä en loukkaannu. Totisesti, Pietari, ennen kuin kukko kahdesti laulaa, sinä kolmasti minut kiellät. Herra, vaikka minun täytyisi kuolla sinun kanssasi, niin minä en sinua kiellä. Emme mekään. Rebekka, herää! Arvaa, mitä sinun veljeni eilen näki. Mitä? Aaron seurasi temppelin vartijoita ja yhtä opetuslasta Getsemaanen puutarhaan. Ja siellä, kun opetuslapsi suuteli Jeesusta niin, että vartijat vangitsivat hänet. Ja sitten yksi opetuslapsi otti miekan ja löi vartijalta korvan irti, niin että veri roiskui. Ainakin niin Aaron kertoi. Mutta nyt minä pääsen sinne melkein parhaimpaan kohtaan. Se nasarettilainen teki ja kosketti sen vartijan korvaa ja paransi sen. Voi kumpa olisin saanut olla siellä näkemässä. Ihanko totta? Joo, en tiedä mitä korvallista. Viis siitä korvasta. Onko Jeesus Nasarettilainen vangittu? On, ja eilen me vasta lauloimme Hoosiannaa, kun hän ratsasti kaupunkiin. Sinä olet yksi heistä, Jeesuksen seuraajista. Minä en tiedä, mistä sinä puhut. Hän on yksi heistä. Minä en tosiaan tiedä, mistä sinä puhut. Mene pois. Varmasti sinä olet yksi heistä. Herra, ettekö usko, että minä en ole edes nähnyt sitä miestä? On se kumma, kun täytyy toivottaa, että minä en tunne sitä miestä, eikä ole nähnyt sitä. Sinä olet galilealainen. Ennen kuin kukko kahdesti laulaa, sinä kiellät minut kolmasti. Jeesus. Missä kukko on?
Rebekka, kun rikollista ristiin naulitaan. Yksi niistä on Jeesus, nasaretilainen. Hänet ruostittiin jo. Se mahtaa olla kauheaa. Ei Jumala anna valittunsa kuolla. Saa nähdä, ei Jeesus nasarettilainen kuole. Jännittävää. Se kuulostaa hyvältä. Ja tulen minä katsomaan. Minä pakkasin jo eläitäkin mukaan. Ja temppelin esirippu repeytyi kahti. Jeesus nasarettilainen on kuollut. Tämä ei voi päättyä näin. Tämä ei saa päättyä näin. Ei. Ei, hän ei antanut syntäjäni anteeksi. Nouse, lapseni. Olen kuullut rukouksesi. Sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Odota täällä Jerusalemissa opetuslasteni kanssa. Minä menen nyt taivaaseen, mutta lähetän teille lohduttajan. Odota ja rukoile. Kiitos Herra, tee niin kuin sanot. On sitten merkillinen juttu, kun ne naiset sanoivat, että hauta on tyhjä eikä se ole Jeesusta. Mitä se oikein merkitsee? En mä en tajua yhtään mitään. En minä, tämä on aivan ihmeistä. Kerta kaikkiaan, olipa kyllä uudiskirjoituksia, niin ei tule mitään. Mistä te puhutte? Etkö sinä tiedä, oletko sinä ainoa muukalainen Jerusalemista vai tiedätkö? Mitä sitten? No Jeesus Nasaretilainen, joka oli profeetta, voimallinen sanoissa ja teossa kansansa edessä ristiin naulittu. Me toivoimme, että hän olisi ollut se, joka lunastaisi Israelin. Ovatpa muutamat naiset joukostamme sanoneet näkevänsä enkelin hänen haudallaan ja haudan olevan. Voi teitä ymmärtämättömiä. Näinkö tyhmiä te olette ymmärtämään profeetteja ja uskomaan niiden sanan? Eikö Kristuksen juuri näin pitänyt kärsiä ja 3. päivänä nousta kuolleista? Rappi, sä olet sinä! Keefaa, totisesti kaikki sinun syntisi ovat anteeksi annettu. Katsokaa minun käsiäni ja jalkojani, tässä minä olen. Näin on kirjoitettu. Hänen tuli kärsiä ja 3. päivänä nousta kuolleista. Ja parannusta ja syntien anteeksi antamusta on saarnattava kaikille kansoille hänen nimessään.